No niin, hyvää huomenta. Meikäläinen tuli tähän lossille kello jotain 6:30 aamulla ja lähdetään verkot kahtumaan tuossa ensimmäisenä ja sit tuun tähän pihlajavedelle puistelemaan lohta päiväksi ja ajelen veneen tänne kaupunkiin, niin pääsee sen jälkeen paremmille mestoille. Ja ei siinä mitään, semmonen päivä luvassa, otetaan video ja toivottavasti tänään jotain vähän parempaa saalista luvassa sitten. Mitähän tää lossi luottaa? Jaa, voi jumalista. Lossilla meneminen tämmöstä, sieltä tullaan jostain pimeydestä, niin joku alus, niin nyt näkyy, otetaan tää tässä. Kiire loppu siihen. Joo. Kalastuksesta pois, joo, kiitos, joo. No ei tuolta ensinnä vehkeitä saada vettä. Jopa aukas tuolta lohi kiinni. Pien taitaa olla näinku hyppi tuolla perässä, kun laskit vehkeitä. Sitkohan on tuu plaanari vähän peruuttanut. Missäs tää, onko tää vaapussa vai? Kello olisiko jostain vähän yli 9. Rämpyttää mitä vai? Mikä sieltä on? Opinjärvä, mikä se tuo mun. Aiku on saanut pahasti kylykeen. Osumata. 3 metriä piti olla tuulista. 4 metriä. Lopun tää olla joo, mutta tuulee, kun on pitkän pihlajaven suuntaisesti, niin aikamoista aaltoa täkkyy. Puhurilaa työntää välillä. Varmaan tunnin laskin näitä vehkeitä tuonne vettoon. Voin kertoa, että on tämmöisellä veneellä pikkusen vaikeeta, kun keulasta suoraan eestäpäin tuulee. Keula on ihan kevyyt. Pari sekuntia niin vene kääntyy ympäri. Koko ajan pitää ohjata ja vatkata tätä persistä ja ei jumaliste. Kyllä on tämmöisellä kelillä ihan. Mut joo. Vehkeitä laskessa tuossa yksi pieni järväri. Näin ikkästi. Eihän sinä muut. Nyt on vehkeet vejossa. Siinä on taas 4,5 ja takilussa. Perussetti. Antas nyt täs mittakalaan perkele, kun joutuu tämmöisessä myräkässä taas päivän keikkumaan. Eikö tää oo se lohikeli, hää? Lähimmästä. Seuraava. Ei oo iso. Voi. Pirtee kavee. Se pieski irti ihe. Siinä on toinen järväri. 2 kalaa nyt tässä aika alkuun, että ihan hyvälle vaikuttaa ainakin. Olis niinku jotenkin kalaa syönnittää. Tosin molemmat peltiin, että tintin peltiin molemmat. Tässä on taivaallinen lohivaa. Tää malli, väri, uinti, siinä on kaikki kohdalla. Edvardin uistin, mie paas peksit tähän alle. Voitte käydä tsekkaamassa. Joo. Nyt lähti uloimmasta plaanarista
olin vaihtamassa lähimpään. Lähimpään viehettä, niin en ihan heti huomannut. Joo, joo. Tää taitaakin olla pellissäkin. Olisiko vähän isompi kuin nuo kaksi äsken? Vähän parempi järveri. Sekki pääs sinne. Joo, vähän vettä meinaa tuhnutella ja aurinko pilkistää vähän tuolta. Taitaa ihan hyvä lohikeli olla. Nyt lähti. Voi vitsi. Olin just kuvaamassa ja rupaattelin tässä, niin lähdet oppia. Järveri taisi olla näin, kun hyppäs tuolla ilmassa. Ja nykyään sitten planarilla aukeaa, niin taas päästä heti irti. Tuommoisen tintin pelti. Tänään tuo pelti. Meillä on kuin muutama pelti tuolla, mutta pelkästään tuohon peltiin napsuu nyt. En tiedä, tämmönen tuhnukeli, niin onko se, kun se väläkkyy tuolla ja muuta. Niin. Nyt ei rupaatella, pistetään vehkeitä vettoon takaisin. Niin, kolme järveriä tähän mennessä, nyt oli neljäs tälli tuossa. Ja pistetään äkkiä takaisin vettoon tuosta ja huotellaan. Nyt on meininki. Joo. Ja tuplatärppi taas. Ei hyvää, ei. Tää kaveri on.
semmosia kavereita. Näitä on ihan riesit teille pieni. Oi hyvä luoja. Ihan kauan. Sitten kun yhtäkkiä pöllittää lokkeja paikalle aika paljon hykkelemmän pinta, niin voi ainakin arvella, että siinä voisi olla muikkuita. Voi kohta ruoamasta. Nyt täytyy sanoa, oli kyllä mielenkiintoinen tilanne. Meidän kyllä tuntui jo siltä, että nyt ei tule yhtään mitään tästä tohosta. Voi helvetti. No, ajelin tuolta vastatuuleen. Kävin kahtomaanko plaanarissa kalaa ja sit rupes rämpyttämään. Yks takilo, minkä huomasin, ja sit vierestä toinen. Tuplatärppi takiloista. Kävin väsyttämään toista. En edes muista kunnolla, miten se meni. Siinä mentiin semmossa sumussa ja ihan semmoista sumua tuo koko äskeinen tilanne. Oli niin vauhdikas tilanne kyllä, että toinen pääs irti. Ja toisen otin tuossa venneen vierellä irti. Tuntui vähän isommalta, mutta oli ainakin vissi vähän huonosti kiinni. Oli tuosta pään vierestä kiinni. Ja sitten, no ei siinä mitään. Sitten minulla oli siellä potkurivirrassa oli yksi vapaani. Se veti se toinen kaveri sen siihen solomuun. Siinä oli kolme vappaa solomussa silloin. Ja sitten päräytti vielä kolmannesta takilasta yksi ja lähimmästä plaanarista yksi. Elikkä kaksi tuplatärppiä peräkkäin. Kaikki järväreiteen. Kolme vappaa toisissaan sekaisin ja hohoi! Kyllä piti siimoja laittaa poikki ja tuossa on lattilla semmonen siimapallero, että kyllä oli taas tilanne, että siinä sattui hyvä paikka olemaan, mutta ei perkeä, kun ei isommat ota, niin ei. Ja selvästi tänään on tuo pelti ollut, että minulla oli alakuun suuri osa vaappuja, ei ottanut vaappuja. Sitten kävi pari peltiin tapahtumaa ja kävin ja laitoin vähän lisää peltiä tuonne vettoon. Nyt on sitten pellistä tullut koko ajan ja yhdessä oli houkkarikki tuossa. Tämmönen tuhnu tuulinen, vähän sateinen keli, se näkyy. Se on tuo väläke nyt sitten tänne alussa juttu. Niin. Joo, meni varmaan vajaa tunti, kun sain nuo vehkeet tuohon vettoon, koska kyllä on semmonen tilanne. Mutta ei tarvis kyllä tuommosiakaan noin rajuja tilanteita olla. Tulis mieluummin se yksi mitallinen kala, kun olisi tuommoista häslingiä. On vähän riesaks käynyt nuo pienet kiinni. Joo, hyvin näytti pelittävää ainakin. Elikkä 4 kallaa tuli niinku ihan 15 minuutin sisään. Sitä ennen 4 tapahtui. Niin 8 kallaa tänne. Aloitin 9 aikaa. Kello on nyt 12:30. Semmosta. Voi mennä tän videon prosessissa jonkun aikaa, kun tuota tapahtumia jatkat. No niin, älkeähän mitään. Sen mä oon kaiken lisäksi iklun vielä paskaksi. Tuolta irti ja tää paska lähti tuosta ja tuokin on jo melkein. Hei, hyvä luoja. Se on siinä. Semmonen. On hyviä nää iklut. Kannattaa ostaa. Tämmösiä. Nyt ei oo varmaan 1,5 tuntia enää tapahtunut yhtään.
aika synkkä on keli tuossa käy. Muutaman tunnin päästä vettäkin satamaan aika rajusti. Vähän aikaa joutuu vielä vettä ja sit lähdetään. Jos tässä nyt ei muuta enää tapahdu, niin kiitos kun kattelit video. Aika tapahtuma täyteinen reissu, mutta ei tarvii tuota pieniä kyllä tulla pohjaa. Tuli sanemmin joku kunnon kalaa. Ei mitään. Palataan seuraavan videon parissa. Se on mulla.